Skoda Kamiq valittiin pari vuotta sitten autotoimittajien äänestyksessä peräti vuoden autoksi Suomessa. Siihen nähden ehkä myynti on jäänyt hieman pettymykseksi, että Kamiqeja on tähän asti mennyt sellaista reilun 1000 kappaleen vuosivauhtia, mikä toki on hyvin, mutta ei kuitenkaan vielä sellainen ihan loistosuoritus. Ja yksi syy tähän saattaa olla se, että minkäänlaista sähköistettyä versiota Kamiqista ei ole tarjolla. Tavaratila on siinä 300 litran huijakoilla. Ei nyt mikään ihan loistava lukema, mutta on tämä ihan asiallinen tässä koko luokassa. Ja Skodan tapaan niin erilaisia kiinnitysverkkoja, niin näitähän sitten riittää. Ja ne on kyllä käytännön elämässä niin varsin hyviä. Kamiqhan on Skoda Skaalan korotettu versio, joten nämä takapenkkitilat on tietysti yhteneväiset. Ja itse asiassa aika hyvät. Ja tästä autosta löytyy vielä takapenkiltä niin keskikyynärnojakin, mikä on mukava juttu. Kamiqin ohjaamo on itse asiassa erittäin mukava ja laadukka alunen. Tämä penkki on todella, todella hyvä. Estiltään tämmöinen aika yleispätevä ja silti kuitenkin tukee hyvin ja on mukava. Ja ratin etäisyys säätö tässä on ihan ensiluokkainen. Ajoasennosta saa todella hyvän. Selkeys ja helppokäyttöisyys miellyttää kovasti. Että mitään turhaa kikkailua ei ole harrastettu ja sopiva sekoitus uutta ja vähän tällaista hyväksi havaittua ja toimivaa vanhaa käyttöliittymää. 4,2-metrinen auto, niin eihän tämä nyt hirveän iso tietenkään ole, mutta maantiellä tämä tuntuu kyllä siis aidosti luokkaa isommalta ehdottomasti. Suuntavakaus ja ohjaustunto on saatu kyllä ihan jäätävän hyvälle tasolle, että tällä autolla oikeasti niin kerta kaikkiaan täällä on kiva ajaa. Litrainen moottori ja 110 hummaa, niin eihän se nyt mitenkään tavattoman paljon ja liikaa ainakaan ole, mutta kyllä tällä pärjää, että jos vähän malttaa katsoa, että missä kohde painaa pedaalia ja lähtee ohituksia tekemään, niin tää on ihan tarpeeksi hyvin pääsee. Joskus tällaisissa ahdetuissa pikkuturboissa on se ongelma, että kulutus tahtoo käytännön kaupunkiajossa niin vähän karata ehkä korkealle, mutta tämän Kamiqin tapauksessa niin pääsee taajamassa ihan helposti alle 7 litran lukemiin ja maantiellä puhutaan noin 5 litrasta, että sehän on tosiasiallista nykypäivän tasoa. Ja asiallista on kyllä muutenkin meno näin kaupunkiajossa, että jousitus nielee pienet töyssyt todella eleettömästi. Ja ohjauksen progressiivisuus miellyttää tosi paljon, että se mikä maantiellä niin on tietyllä tavalla semmoinen tömäkkä ja jäykähkönkin oloinen, niin muuttuu kaupungissa erittäin ketteräksi. Ja tämä on hienosti toteutettu tämä Kamiqin ohjaus kerta kaikkiaan. Tällaisen Kamiqin saa itselleen halvimmillaan kylläkin sitten aika spartalaisena perusversiona, jota en ehkä suosittele, niin noin 23 000 eurolla. Mutta jos tällaisesta automaattivaihteisesta ja hyvin varustellusta yksilöstä puhutaan, niin silloin liikutaan noin 30 000 euron tietämillä. Ja jos nyt vertaa sitten lataushybridit tai sähköauto-osastoon, niin puhutaan jo aivan eri summista, jos näin paljon haluaa autoa itselleen.